My slow space, aikamatka hitauteen. Olen kuin muinainen roomalainen. Haastan sinut, carpe diem, tartu hetkeen. Tämä 2000 vuotta vanha kehotus on edelleen ajankohtainen ja henkilökohtainen. Ihmiset niin helposti kultaavat muistonsa. Ennen oli kesätkin aurinkoisempia ja mansikat maistuivat makeammalle. Vastaavasti usein hoemme sitten kun, niin. Eli kurkotamme tulevaisuuteen ja unohdamme tyysten nykyhetken annit. Tunnustan syyllisyyteni molempiin synteihin. Haluaisin joskus jarruttaa ajanpyörää ja jopa sukeltaa uudelleen menneisiin auvoisiin hetkiin. Toisaalta jo ammattini puolesta tähyilen tulevaan hyvinkin pitkälle ulottuvalla kaukoputkella. Olen tulevaisuuden tutkija. Yhä enemmän näen kuitenkin viisautta hidastamisessa. Ihmiset juoksevat uraputkessa ja nääntyvät niin, että eivät ehdi nauttia vapaa-ajasta. Luonnosta, hiljaisuudesta, kirjojen lukemisesta, harrastuksista, vuorovaikutuksesta ja läheisistä ihmisistä. Elämänlaatu löytyy kuitenkin juuri sieltä. Olen löytänyt ratkaisun. Hitaus onkin tehokkuutta. Täytyy osata hiljentää vauhtia ja ennen kaikkea rytmittää elämän tempo itselleen sopivaksi. Ikuinen kaupunki Rooma on takuuvarma aikamatkani hitauteen. Roomalaiset ja yleensäkin italialaiset osaavat nauttia elämästä, hyvästä ruuasta, seurasta, perheestä, ystävistä, maisemista, luonnosta, kulttuurista, keskustelusta ja vuorovaikutuksesta. Parasta lääkettä stressiin on matkata Roomaan, istahtaa katukahvilaan ja seurata elämän parasta teatteria. Fyysinen nykyrooma vie aikamatkalle suoraan myös antiikin Roomaan ja sen alati kiehtovaan miljööseen. Rooman keskustassa sijaitsevalla Argentiinan aukiolla on kulkukissojen tihein keskittymä. Katson auringon kilosta nauttivaa kissaa ja samalla lähes tunnen keesarin toogan liepeen hipaisun. Hitauden vallankumous on kuitenkin ennen kaikkea mentaalinen. Kesämökilläni Suomen Savossa nautin yhtä suurella antaumuksella hitauden kaikista eduista. Arvokkaita ovatkin ne harvinaiset hetket, kun makaan ränsistyneellä laiturilla ja kuuntelen kaislikon suhinaa, laineiden liplatusta ja seuraan katseellani ylväiden joutsenten lentoon nousua.